Christian, lainasi Ford Anglian, avasi oven henkarilla, sen näköjään istu siitä vieläkin linnassa. Susanna korjas kirjanpitoaan, mut se ei maksanut verojaan, veti perukin päähän nyt Panamalla asustaan. Suvun nuorimmainen. Tää on aika hyvä jengi. Nyt muuta osa sanoo en. Kiitos. Kiitos Kari Joensuu. Aika Venkulan näköistä porukkaa näitä sukulaiset. Se on minun suku, Jaska. Se on minun kyllä. Suku. Kuunnellaan, mitä mieltä tuomaristo oli tästä. Ensimmäisenä meillä on siellä Ali Jahankivi. Tämä oli ihan helvetin hyvä show! Oikeesti! Tämä oli ihan helvetin hyvä show! Oikeesti! Me puhun vaan totuuksiin! Oikeesti! Tämä on helvetin hyvä show! Oikeesti! Kiitos Ali Jahankivi. Ja sitten meillä on siellä Anna Abreu. Anteeksi, nykyään pelkkä Abreu. Tämä ei ollut mun mieleen. Tai ehkä tämä oli mun mieleen silloin, kun mä olin teini. Nykyään mä oon siis aikuistunut. Tai en mä tiedä, onko mä aikuistunut. No ehkä mä oon aikuistunut, joo. Kiitos. Nykyään pelkkä Abreu. Ja viimeisenä meillä on siellä meteorologiguru Pekka Pouta. No, tämähän oli todella jäätävä esitys, mutta niin kuin on ollut tämä kevätkin, että tätä on kyllä. Ensi viikolla lämpenee, että siellä on luvassa -5. Tämä sää on kyllä semmoinen, että kiitos Pekka Pouta.